Oli se pyhä varsinkin. Ei siis näin. Ei. Hyvä niin. Ale! Ale! Come on, Ali! Hyvä kala! Mihin sä käyt nenäfuliksi? Voit kertoa mulle? Sano tälle vittu neger.
sano Joonalle. Mitä annan sulle luvan? Minä annan sulle luvan. Sano Tommille sitä leikä. Sano Tommille. Se vaan tuu oikein. Laitu muistin näihin. Jos olisit vaatinut, niin sun annan sitä leikä. Joo. Näytä mennä. Putsit päähän! Tiitos, your sisters here! Sä puhut Edin paskeja näillä näillä. Hava! Annat sä Edin otos paskeja. Like sä vaan tulee bileet ehkä kaksi maalia. Seuraava treeni, putkista tohon. Nappi, suoraan. Näin, Laura, niin paljon. Tiitos, come on! Shit touch! Tiitos, my dog has a better touch than that, man. You talk a lot of shit, but you can't even take a touch. Tiitos, ei mitään, seuraava menee. Ei, rikko!
toinen. Hei! Kuuntelitko huudusta? Come on, Edim! Ei, mäkin on saanut punaisen huudusta. Gulen vetää! Missä Gulen on? Edim. Omni vetää! Joo, mut jos he... Omni kentälle! Se ei kuulua, miten olla pelissä.
Okei, paljon silti. Hoida! Puhukaa kumpi. Jes, issu! Joo. Tää 2-1. 2-1 on niin paska, mun mummakin on panemassa. Eska! Mä oon katsotaan. Ootko koskaan?
Kalle ei ole ikinä. Se on, liha, se on niinku Tommi. Mä en koskaan näe Tommi Puskaa. Mä en oo ikinä nähnyt Tommi Puskaa. Se on harvinaista. On mun tää neikirin kummis maali alue. Tai eikö kummis maali alue? Mulla vois päästä tuon 2-1 1-0. Se ei kuitenkaan tekis. Häh? Sitä juoksi niin kauan vai? Ei vittu, se pelaa kyllä. Kala, vie ylhäällä. Tää vittu pelaa. Tää vittu pelaa. Oli tää viikon kuva. Ei,
Hakim, bu hakim.
Fatih what a touch. Oh my god. Oh Fatih! Fatih! Jos Fatih olisi tehnyt tästä, mä olisin juossut kentällä. Ihoko pelle? Hei, oma kuuntele. Because you play better in PE. Omar, score a goal. You scored 8 in 100 games. Simon, get a negro, big negro. Okay, they were enough. What happened? No, mama is so much. Like I said, no, you have the Abdi King. You have the Abdi King. Mistä on ikinä ainoa, että on kaikki pallot valla? Laita rasketta! Eni voima! Anime, luokka! Big pass on my! Vai ti ho. Io non sto. Oh, ma quale papelio? Oh, cambio.
Katso se torjunut ja penkulla. Oh my god! Ei, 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 ei,